¡Himla, himla! ¡Ipako! Patsar Culinary Team Finland on 8 tiettyjen mestarikokin joukkue, joka osallistuu tänä vuonna Saksan Erfurtissa kokkiolympialaisiin. Tiimin kokit työskentelevät Patsarin ravintoloissa ympäri Suomea, aina Oulusta Helsinkiin. Patsar tuo Suomesta monimuotoista osaamista, klassista keittotaitoa, raaka-aineen kunnioitusta, hyviä raaka-aineita, hyviä makuja, iloista mieltä. Tässä projektissa on ollut parasta kaikki ne ihmiset, ketä on tavattu ympäri Suomea harjoittelulomassa. Meidän tiimin vahvuudet on nimenomaan yhteistyö. Hyvä tiimihenki. Se, että me ollaan hirveän monimuotoisia kokkeja. Meillä on monenlaista taustaa ja eri vahvuusalueita. Monipuolisuus ja rautainen ammattitaito. Se näkyy ehdottomasti lopputuloksessa ja lopputuotteen onnistumisessa. Joo, tämä on tiimityötä, mitä me tehdään. Tiimiltä odotetaan ehdottomasti menestystä. Fatsar Culinary Team menee kohti lopullista voittoa. Kiitos.